Terve. Mä tässä piti kysyä nyt, tässä tuli tämmönen juttu juuri, että miten ne miehet ja naiset, niin siinä kumppani kun haette, niin onko se nyt väliä, onko se rikas vai kaunis vai ruma vai... Itse mietin tässä, että emme kyllä, vaikka olisi kuinka kaunis rikas, niin semmoista vittumasta puolisoa ottaisi. En kyllä jaksaisi ihan oikeasti, se ei johda mihinkään. Johtaisi niin kuin itse tuhoon ja rasvanarisissa kauluksessa sen jälkeen, kun köysi kaulusta roikahtaisi. En ymmärrä. Onko raha niin tärkeä, että rahaa kannattaa naida ja kärsiä loppuelämässä sitten, myydä sielu johonkin rahasammolle. Itse olen vaikka köyhä ennen, mutta vittulaa ei viittis kuunnella. En kyllä itsekään jaksaisi koko ajan vittuun, että tässä olla sen verran sitten päästä sopuun, että pärjäädisi ja olisi yhteiset sävelet, että vaikka niitä sitten vettisikin vähän välillä kivellä ja kangella, kunhan nyt ei väkivallalla ja muulla jatkuva narinalla, mutta mikä kumminkin köyhä suhe paremmin kuin että joku rikas taluttaisi mua narussa, että en kyllä sielua lähtisi myymään, että nätti ja vittumana ei kiitos ja nätti ja rikas ja vittumana ei kiitos. Vaikka tällä aamulla ja näillä avulla nyt ei ole varaa hirveästi valita, mutta mä voin valita kuitenkin sen, että miten mä haluan elämääni elää.